Jo varhaisille ihmisapinoille yhteisöiden syntyminen oli elintärkeää. Miksi? No, erakoituminen ei ollut kovin menestyksellistä geenien jatkumisen kannalta, mutta miksi ei? Koska ihminen ei lisäänny jakaantumalla. Ja yhteisö tarjoaa suojaa, hyötyä ja kaikkea. Onko ihminen siis laumaeläin? Katsokaa ihan rohkeasti vaan ympärillänne. Et voisiko olla? No, ehkäpä nyt 250 000 vuoden heimoelämisen jälkeen voidaan varovasti arvella ihmisen olevan laumaeläin, joka vaistonvaraisesti muiden ihmisten kanssa muodostaa yhteisöjä. Ja millä nimellä tätä ilmiötä kutsutaan? HOAS. Ja mistä sanoista tämä on lyhenne? Habitaatio-organismin attraktiivisymbioosi. Varma tärppi tulee aivan varmasti YO-kokeissa. Kaikki rauhoitutaan. Iso pyörä pyörii nyt. Noniin. HOAS, yhteisöllistä ja turvallista kimppaasumista jo vuodesta 1969.